Moi! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja siis me ollaan matkalla Meemitaloon, ja arvatkaa ketä meillä on mukana. Ruu on meillä mukana! Me viedään Ruu ekaa kertaa Meemitaloon. Kaikki kysyy, et eikö Ruu tuu Meemitaloon, niin kyllähän Ruu tulee Meemitaloon. Niin. Kattokaa niin kun se on ihan surkeena tästä paidasta. Ei. I know I'm going to laukku. Onko tää Ruun eka kerta, kun se näkee lunta? On! Onks outoa? No niin, Ruu. Nyt on sun ensi pääsy Meemitaloon. Kato, tossa on isoja nalleja. Moi rakas, oot sä ihan hämillään. Kestä. Just toi on kiinnostavin täällä oikeesti. Voittiin Ruulta paita pois, jos nyt olisi helpompi liikkua. Haluatko sä nähdä pelihuoneen, kun sä tulit tänne? Sun pitää kiertää Ruu täältä, mä oon pahoillani. Sieltä ei oo kissojen luukku. Nyt se astu pelihuoneeseen. Se menee heti katsoa, että mitkä tietokoneet täällä on. Ai 323 000 tilaajaa. Se on ihan ukohu. Kato, pieni amangasukkeli. Pelihuone on nyt tutkittu. Skikkinäppi. Mua pelottaa, että se katoo tonne. Ui. Pelottaa. Ruomu on tossa. Se ei uppoa. Se kelluu. Se on niin kevyt. Vähän se struglaa ehkä. Niin. Kokee nyt ihan uusia materiaaleja. Niin. Nyt on muuttimatta testattu. Nyt sä oot trampalla, onks jännää? Alakerta on nyt tutkittu, nyt ollaan menossa yläkerran puolelle. Se vaan säätää valoi. En ehkä hyppäisi. Minä katsoin videolta, niin tekin hyppäsit. Tästä ne meni, minä näin. Yläkerta on nyt nähty. Mä just tuntuu vähän, että sillä on vessahätä, niin me näytetään sinne vessanpönttä. Ota tassusi pois pöntöstä. Sä tykkäät myös kakata suihkuun, niin täällä on suihku. Mä tein Ruulle tämmösen hyppyradan, että sen pitäis hypätä tästä yli. Oh. Ei. Ei se oo. Noniin, mitäs nyt ajattelit mennä? Pääks. Oi. Ui, nyt korotetaan haastetta. Ruu, tässä on taso 2. Noniin. Katos miltä taso 3 näyttää. Siinä on jo 2 riviä mukeja. Ei. Hän ponnistaa ja ui. Se sai palkinnoksi herkun. Meijät skeittilaudalle. Ruu pitää opetella skeittää, jos se haluaa olla osa Meemitaloa. Se on hauska, miten Ruu ei pääse niinku tosta. Se ei pääse tosta. Hermi auttaa sua vähän. Sekä. Ja me mietittiin myös, että me rakennetaan tänne jonnekin Ruulle oma pesä. Ehdottakaa vaikka paikkoja, minne me voidaan laittaa se pesä. Haluatko pelaa pingistä? Kaveri Sulo ainakin tykkää näin. Sulo ei vaan tykkää Ruusta. Mä oon pahoillani, mutta seikkailu on nyt tullut päätökseen. Me voidaan tuoda Ruu aina tänne uudestaan, koska se alkaa nyt pikkuhiljaa tottumaan tähän mestaan. Niin. Oliko sulla mukavaa? Moi! Moi! Moi, mä oon Ella. Nyt pelataan semmoista peliä, että te saatte eteenne raan kananmunan ja keitetyn kananmunan. Sitten rikotte jomman kumman, ja jos te rikotte raan, te joudutte tekemään rangaistuksen. Rikotte keitetyn, te pääsette ulos pelistä. Veetu on meidän eka kilpailija. Oh yeah. No niin, Zeus, oletko valmis? Toi. Pääset pyörittämään rangaistuksen pyörää. Märkäsukka, joo, valitettavasti. Märkäsukka tarkoittaa, että meillä on tuolla amme, mihin sun pitää astua. Märkäsukka on kuitenkin aika ikävä tunne. Zeus on sotkenut. Zeus, älä sotke. Seuraava kilpailija meillä täällä on Katja. Edessä se on Ed. Pelistä. Tässä on nyt Helmin vuoro ja edessäsi on 2 kananmunaa. Ihan oman tunnon mukaan. Helmi pyöräyttää pyörää. Sekä se on. Tanssi Wap Montussa. Tästä tulee aika vaikee, että tää on niin tulee. Sitten spagaatti lopussa ja siellä. Hyvä. Tässä välissä voimme mainita, kuinka hieno paita Veetulla oikein onkaan päällä.
mä oon näin Veetu viimeksi 3 päivää sitten, sillä oli tää tismalleen sama outfit, niin se on ottanut 3 päivää olleen samaan. On niin hieno paita, että ei niinku pysty luopumaan siitä. Siitä lähtien, kun mun vaatteet meni pilalle semmosessa Niko ja Santun Surströmin haasteessa, niin mä en oo edes käynyt kotona, mä vaan varastin tää Ella Helmi-paidan täältä ja sitten mä oon vaan seikkaillut tää päällä. Mielä kelli Ella ja mä oon tullut paiskoa kananmunia. Yes! Kakkoskierroksella vaan mä ja Zeus. No mä lyön toh. Oi! Yes, yes, yes! Enää mun vuoro tol. Meillä on huomenna meemitalon tuparit, mihin tulee... No ekat bileet siellä, ei. Sinne tulee kaikki somettajat ja kaikki meidän kaverit. Ja siellä on esiintymisiä. Me jaettiin siis kaikille meemitalolaisille omat osuudet. Me ollaan Ellankaan vastuussa tarjoiluista ja juomatarjoilusta. Tässä kävi nyt epic fail. Me tultiin Lidliin, että me päästäis halvalle ja täällä ei oo sitä halpaa. Me pitää nyt ostaa niinku... ...olutta, eli kallista. Ja me ei sitä juoda sitä, niin... Oikeesti. Vaarallinen laji. Mä vuodan verta. Katsokaa! Tää on niin epäellahelmi juttu, kun mä voi ikinä olla. Joo, meidän pitää käydä tänne kassaan silleen näin ja sit laittaa housut nilkkoihin. Me saatiin ihan hullu idea. Maija oli siis... Pitkään Prismastöissä ei oo enää, mut kuitenkin tämmöset Prisma-sydänsukat. Sä vihaanoit ihan varmaan. Me annetaan ne sille seuraavassa videossa, stay tuned. Tääs homma etenee. Siis oikeesti, tässä on niinku vaikeimpia laskutoimituksia, mitä me ollaan tehty lukion jälkeen. Me vaan käydetään puolen tunnin keskustelua, mistä ei niinku edetä mihinkään. Me ollaan nyt edetty tähän, että meillä on ihan saatana pissyä. Nyt on kaikki löytynyt. Nyt lähtee ompelukeissit. Tossa on reikä. Pyllys on reikä. Onko Nalle? Tästä tulee aika tiamaa. Kuka sinä oot? Tossa on kaikki sen sisäelimet. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.